Tervetuloa 10 pistettä kurssille. Mä olen Karoliina Malmelin ja toimin viestinnän kouluttajana kirkkopalveluissa koulutuskeskus Agricolassa. Mun työtä on auttaa seurakuntia viestinnän kehittämisessä. Mä oon Terhi Paananen, mä oon kirkkohallituksessa töissä Hengellinen elämä verkossa -hankkeen koulutussuunnittelijana. Mun tehtäväni on edistää internetin ja sosiaalisen median käyttöä seurakunnissa ja seurakuntien työntekijöitä kouluttaa käyttämään sitä. Mä käytän sosiaalista mediaa itse sen takia, että se on hyvä väline, kun pitää yhteyttä omiin perheenjäseniin, jotka ei asu enää kotona, ja ystäviin, jotka asuu esimerkiksi toisella puolella maapalloa. Sen lisäksi sosiaalisessa mediassa mä seuraan sellaisia ihmisiä, jotka on mulle ammatillisesti kiinnostavia, jotka julkaisee sellaisia pieniä erikoistuneita uutisia, joita mä en saa jostain uutismediasta. Se, mikä myös on hyvä sosiaalisessa mediassa, on se, että voi katsoa, mitä uutisia kaverit on lukenut viime aikoina ja kommentoida ja keskustella niistä. Eli kun uutistulva on nykyään niin valtava, niin voi suunnistaa sen perusteella, mikä toisia kiinnostaa. Mitä ne ihmiset tekee, jotka mulle on tärkeitä. Tai mitä tekee ne ihmiset, jotka ajattelee suunnilleen samalla tavalla kuin minä. Sosiaalinen media on osa tätä meidän maailmaa, jossa me eletään. Se ei ole mikään erillinen paikka, vaan siellä voi jatkaa kaikkia niitä asioita, mitä me on aloitettu täällä fyysisessä maailmassa. Mä ajattelen, että sosiaalinen media on vähän niin kuin tori. Siellä ihmiset liikkuu ja sitten ne kohtaa toisiaan ja ne katselee ympärilleen ja ne shoppailee ja sitten ne saattaa johonkin kanssa, kenen ne on tutustunut siellä torilla, niin mennä jonnekin jatkoillekin tekemään jotakin. Esimerkiksi yhdessä töitä. Ja some ei ole pelottava paikka, vaan se on mukava paikka ja me kaikki voidaan olla mukana tekemässä siitä mukava ja viihtyisä ympäristö. Tällä kurssilla opiskellaan sitä, mitä sosiaalinen media on ja sosiaalisen median erilaisia osa-alueita. Tutkitaan niitä ja selvitetään ja mietitään, että miten niitä voisi käyttää omassa työssä. Tämä kurssi koostuu siis 10 viikkotehtävästä, eli kerran viikossa me julkaistaan pieni palanen tietoa tai kysymyksiä tai tehtäviä ja sitä sitten yhdessä pohdiskellaan. Ja tähän kurssiin kuuluu myös se, että keskustellaan keskenämme. Te voitte kommentoida meidän materiaaleja ja sitten käydään keskustelua yhdessä reaaliaikaisesti ja yksityisviesteillä. Ja blogeissa. Jokainen saa perustaa oman blogin, mutta siihen saatte ohjeet myöhemmin. Niin kuin kaikkeen muuhunkin. Eli me ollaan koko ajan mukana ja autetaan. Kenenkään ei tarvitse tuntea avuttomuutta täällä, vaan kaikki ollaan uuden edessä ja yhdessä niistä selvitään. Opiskelu tapahtuu niin, että viikoittain keskiviikkona julkaistaan uusi piste, jossa saattaa olla video tai joku kuva tai joku muu sellainen virike, tekstiä. Ja aina on joku tehtävä, jonka saat tehdä ihan itse. Mutta me halutaan aina kuulla, miten sitten sun tehtävän tekeminen on onnistunut. Ja myöskin jokaiseen viikkotehtävän kuuluu oma hartaus, eli samalla saat vinkkejä siihen, miten sosiaalista mediaa voi hyödyntää hartauselämässä ja Jumalan palveluselämässä. Tervetuloa mukaan ja toivotaan, että tästä tulee meille mukava kokemus, yhteisöllinen kokemus meille kaikille. Mä oon ihan varma, että tämä kurssi muuttaa sun elämän.